Moikka moi, tässä on Korreli taas. Olen palannut jälleen kerran tekemään video tästä Adventure Quest 3D Open Betasta. Ja jatketaan oikeastaan sitten siitä, mihin jäätiin. Eli vähän niin kuin näytän näitä paikkoja, että mihin kannattaa mennä ja missä kannattaa kehittää. Joka varmaan on aika selvää monelle jo. Eli tietysti kannattaa kaikki questit aina tehdä. Mutta käyn nyt ensimmäisenä täällä alhaalla sitten. Mä en sitellyt sitä paikkaa ollenkaan. Joillekin tää on tuttu ja joillekin ei. Eli ne liittyy näihin julkarin questeihin. Jos noin ei ole tässä edessä, ne tyypit. Julkarin questeihin oikeastaan. Tai no ei nyt näihin questeihin varsinaisesti niitä ei ole, mutta näihin crafting esineisiin. Eli se Brutal Horniin ja Deadly Sorkin ja Brain Slimeen. Eli ne on kaikki level 12 tavaroita. Eli niitä, eli sitten kun olette level 12, niin ne kannattaa hommata. Mahdollisesti. Ei nyt ollut pakko tietenkään, mutta jos niin kuin haluaa. Se on yksi vaihtoehto. Täällä sitten sun pitää tappaa näitä boogerlingejä ja sitten tuolla ylhäällä niin tänne tulee välillä semmonen bossi. Se mikä nimi nyt olikaan. Oliko se joku Lord Slime vai Slime Lord? Muista. Mulla on täällä, tällä hetkellä questin tehtävänä 200 limaa pitäisi tappaa ja EXP Rewardia nyt ei ole mikään suuri. Että no, kyllä mä siinä alfa-vaiheessa silloin tein tämän paikan kaikki tehtävät. Et ei silloin, se oli ihan mukava tehdä silloin, kun sai parhaat aseet täältä. Mutta nyt se on eri asia. Okei, ei tästä paikasta enempää. Eli tulkaa tänne, jos olette level 12, jos haluatte hommata noin Jet Swordin ja tuon slime-kypärän, Brain Slime. No sitten jatketaan seuraavasta paikasta, eli sitten kun te olette tosiaankin päässeet, että mikä se paikka nyt olikaan, täältä Livingstone alkuvesta eteenpäin, he tunnette, että olette sen levosia, että tota, selviää sitten Doom Wood Forestissa, niin menkää sitten seuraavaksi sinne. Ja mitäs täältä sitten tehdään? Otetaan tää formin ja päästään nopeampaa. Elikäs, aloitetaan nyt näistä questeista sitten, mitä täällä on, eli ei ole tällä hetkellä mitään minulla. Ja mitä minä täältä sitten craftasin, niin jos nyt ihan väärin muista, niin olisiko nyt, täytyy sanoa, että mä en oikeasti muista edes enää. Mä täytyy katsoa inventorista. Jotkut mä noista craftasin, mä en voi muista mitkä ne oli. Eli mä craftasin tuolta Ashen Armblades ja Ashen Blade Bootsit. Level 9 kamat siis. Nuo kaksi. Eli täällä täältä saat sitten näitä materiaaleja tätä kaupasta, mitä tarvitaan näihin esineisiin. Eli Broken Armor Piece ja Metal Stitches. Ne ovat tämän näköiset siis. Ei nyt niitä erota oikein. Mutta tuon näköiset ne on kuitenkin. Ja ne on tämän näköiset sitten nämä kengät. Ja tosiaankin tämän questit. Ja sitten täällä on Dungeoni itsellä näitä questeja tehnyt täältä Dungeonista ollenkaan. Apua, älä käy kimppu, käy kuitenkin. Täällä on Dungeoni. En ole tosiaankaan, kuten mainitsin, en ole näitä questeja tehnyt ollenkaan sitten. Kiitos vaan. Virtuaalisein. Karkuun. Hieno varjo. Tosiaankin. Täällä voi craftata sitten level 11 viitan. Ja niin, esineitä kuitenkin. Ja level 11 aseen näemmä, jos haluaa. Ei ole pakko kuitenkaan, itse olen skipannut nuo. Koska minä hommasin ne level 12 aseet silloin. Ja sitten seuraava paikka, tai siis ei nyt välttämättä seuraava, mutta seuraava dunkio, mistä itse olen hommannut aseita, on täällä. Hommasin vähän myöhään, mutta hommasin kuitenkin. Täältä hommasin muistaakseni sitten tämän Driftwood Stuffin. Tai oikeastaan tää on se, mistä mä hommasin level 11 aseeni. Tää on ihan ok, tässä on 10 kokrit. Tää on magia ase oikeastaan. No tietysti se on magia ase, kun se on stuff. Mutta kritkin antoi 10 plus crit power, niin antaa vähän tai vähän viittaa siihen, että se on magia ase. Magialla kun ei ole oikeastaan defensea, mutta sillä sitten tätä voimaa vähän enemmän, tätä krittiä.
Eli tämän hommasin täältä sitten myöhemmin level 11 vaiheessa, vai oliko se 10 vai 12, en nyt muista enää tarkalleen. Mutta sitten näiden questien jälkeen tosiaankin mitä täältä Artixilta saa, tää ihmettä. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Artixilta saa, niin jatketaan eteenpäin. Nää on sitten aika vahvoja, voin sanoa, että mikä näiden leveli oliko? Level 11 ja noin sudet on level 10 kai. Mhm. Täällä ei oikeastaan enempää questeja sit olekaan. Viimeinen hirviö, mitä pitää tappaa täällä paikassa, niin on täällä. Se spavanaa tänne sitten. Näemme, se ei ole nyt spavannut ja tuleeko se spavanaamaan edes nyt tähän. Katsotaas. Ei spavanaa. Tähän tulee semmonen, en nyt muista sen nimeä enää, mutta se spavanaa tuohon sitten ja sitten se on kai aika lailla viimeisiä tehtäviä. No sitten on seuraava paikka, eli tämä, mihin menin äsken, eli se paikka on tosiaankin Bong Cliffs. Tämä sama paikka, johon äsken meni. Täältä sitten tehdään tämän tehtäviä. Täällä on sitten vieläkin pahempia vihollisia, että kannattaa olla varuillaan. Täällä tarvitaan aika paljon kaveria sitten. Täältä hommasin sitten... Mitäs mä hommasin täältä? Sen mä muistan, että mä hommasin täältä tämän... Oh, anteeksi. Rookie Sashin... mutta sitten, että mitä muuta... Stone Gauntletsit oikeastaan on hommannut täältä. Ne ovat tämän näköiset. Level 12. Ja sitten Rookie Sash. Eli... Oikeastaan vyö. Vieläkin. Eli ne on hommattu täältä. Craftin. Tästä ja tästä. Tietysti mulla on nämä omat varusteet. Alfa-pelaajilla. Jos olette olleet alfassa pelaamassa, niin teillä on mahdollisuus tietysti tehdä sitten noita Alpha Knight 2 questeja ja hommata tämmöset. Level 12 varusteet. Shoulder plates nyt on level 13 ja sitten tämä Alpha Knight helmo on level 14. Mutta kuitenkin. Eli tämän herran questit teette seuraavaksi. Ja sitten, no, oikeastaan ne questit tehdään ja sitten tehdään tota... Täällä paikassa ei tainnut olla muita tämmösiä tavallaan tarinaan liittyviä questeja, jos näitä liittyy edes tarinaan ne questit. Mutta tämmösiä niin sanotusti ei tämmösiä questeja, jotka voi tehdä vain kerran, niin tuolta herralta tuolla. Muut onkin sitten semmosia kai, jos on ihan väärässä on, että tota... Voi tehdä toistuvasti, koska ne on näitä Johnson tehtäviä. Eli sitten seuraavaksi, kun olette level 13, kannattaa hommata Nightloke Skyblade, Nightloke Warstaff tai Nightloke War X. Koska tota, se on sillä hetkellä yksi niin kuin tällainen parhaimmista aseista level 13 ja helppo hommata siis. Et ei tarvi Halloween eventtiin mennä. Mennään tässä videossa vielä käymään Halloween eventissäkin. Mahdollisesti katsotaan nyt. Eli on tämän näköisiä asioita kuitenkin. Itselläni on tämä siis, tai ei ole enää. Minulla on level 15 versio odottamassa minua. Ja sitten on keppi tän näköinen. Ja kirves on tän näköinen. Eli tosiaankin täältä luolastosta, mikä tässä nyt on, niin täältä tehtävästä saa, tai siis, ei, niin, mikä sitä nyt olika? Täältä saa, katsotaan nyt täältä vielä, Azure Fragmentti, Blazing Fragmentti. Mä en oikeastaan muista enää, mitä täältä luolastosta saa. Eikö sehän lukee tossa tietysti kai, eikö luekin? Ei sitä lue ehkä tässä. Mutta täällä on kuitenkin tää Skyblade tää luolastosta. Mä en nyt muista minkä dropin siltä saa sitten. Mutta kuitenkin. Näistä jokaisesta luolastosta saa noi eri fragmentit. Eli teidän täytyy käydä tekemässä tämä luolasto.
Sitten teidän täytyy käydä tekemässä tämä luolasto täällä. Oikeastaan mä menin tähän kauemmaiseen. Tämä luolasto hupsista. Täällä on War Axe. Ja sitten on tuolla ylhäällä. Vastakkaisella puolella. Viimeinen luolasto. Eli sitäkin täytyy tehdä. Ja täällä on War Staff. Sitten kun olette hommannut noin level 13 aseet, niin teillä on mahdollisuus itse en siis hommannut. Teillä on mahdollisuus hommata sitten tämä level... Olisiko se tullut 12 vai 13? Katsotaan nyt tässä. Level 12 ja 13 viitta. Ekana seuraamaan. Dump skeletons. Joo, level 12 viitta täältä. Tämän näköinen. Ei ole kyllä mikään hieno. Omasta mielestäni meinaa. Mä en tiedä, mitä se muistuttaa. Ligmina Gloak. Ja täältäkin voi mahdollisesti sitten hommata näitä aseita. Tää on level 12 tosin, että... Ja Exoblade on level 12 myös. Meni sinne Pouchi, täältä saa level 11 tämmösen. Jos haluaa hommata. Okei, sitten täällä oikeastaan... Tossa on siis Dungioni. Eli täältä olisi niinku kaikki... Kuestit sitten tehty sen jätkän jälkeen, ketä siellä alussa on. Sitten viimeiset kuestit on täällä sillalla. Eli tää on se viimeinen paikka, eli... Täältä sitten mahdollisesti vielä voi hommata ton The Bridge Keeper's Action, minkä itse hommasin vähän myöhässä, mutta hommasin kuitenkin, kun sitten mulla oli nämä... Tai näitä Dark Metal Fragmentteja, joita sai tuolta... Gatmorilta. Eli tuolta bossilta, joka tuolla seisoo tällä hetkellä kaukana. Niin hommasin sitten sen. Sen tekemisessä meni kyllä 3 tuntia, mutta se on tämän näköinen. Tosiaankin näytin sen ehkä äsken. Sitten mä tein tän Dark Warrior Mantlenkin, mutta mä en oo sitä ottanut täältä vielä, koska mä en sitä tarvi oikeastaan, kun mulla oli, tai mä en tarvi sitä enää nyt ollenkaan, mutta koska mulla oli noi Alpha Knight Shoulder Bladesit, noi kakkoset, niin mä en sit ottanut näitä täältä. Mä tajusin vasta vähän myöhemmin, että miksi hemmetis mä tein nää, kun mulla on jo valmiiksi noi Blade Soldiersit. Eli täällä tehdään sitten questit kuitenkin. Ja se haastavin questi on varmaankin sitten se tällä niinku... Koska näissä kaikissa tarvitaan oikeastaan kaveria, että se on vähän niinku hidasta ja tylsää, jos ei kaveria ole, mutta sitten se, missä tarvitaan sitä kaveria, niin se haastavin on se viimeinen questi, missä saa siihen vähän yli 4 tonnia XP:tä. Täytyy tappaa toi Gatmore ja saada siltä se avain. Sitten se ei ole 100-prosenttinen droppi, eli mulla meni noin 10 tappua ennen kuin mä sain sen avaimen. Okei. Ilman kauheasti tuhoamatta, no joo, mä mokasin jo. Pilaamatta heidän level-appaustaan. No niin tässä välissä voi näyttää tämänkin, että minä nyt olen jo tosiaankin, jos ette huomannut, että olen level 15 tällä hetkellä, eli en saa enempää EXP:tä, olen max-leveli. Ja mulla on level 15 varusteet tällä hetkellä päällä. Eli porukat joko tällailla, mulla on väärä klassi muuten käytössä anyways, porukat täällä sit kehittää tällä tavalla. Ne joko kaikki seisoo tässä keskellä ja yksi luree noin hirviöt tuolta sivuilta tänne. Ja sitten me käytetään Warrior-klassia tähän tyyliin. No mä missasin jo. Enkä mä XP:tä muutenkaan saa, kuten huomaat ehkä. Niin sitten kun se hirviöt tulee tähän lähelle, niin painetaan 4 ja... Sitten tää ukkeli pyörähtää ja se tekee noihin lähellä oleviin vihollisiin damagea. Tällain. Siitä tuli rahaa nyt tähän. Eli tosiaankin Warrior Classi täällä suositellaan. Lurejalla nyt voi olla. Eli tuolla jätkälläkin hirviötä tänne keskelle tuolla, niin sillä nyt voi olla vaikka Mage Classi. Mutta se käyttäkö mitä käyttää, se ei ole meidän ongelma. Ollaan iloisia siitä, että hän meille näitä hirviötä tähän tuo. Ja tietysti hänen täytyy olla iloinen siitä, että me olemme tässä hakkaamassa, koska hän ei... Se on vähän sellainen, kun hän ei olisi yhtään mitään ilman meitä tässä tilanteessa, ja me emme olisi yhtään mitään ilman häntä oikeastaan tässä. Paitsi tietysti, jos me
tietysti on sitten se yksi vaihtoehto, että juostaan juoksu puolelta puolelle tänne ja sitten tapetaan kaikki tuolla ja sitten juostaan tänne ja tapetaan tuolla. Niin se on kai joidenkin mielestä nopeampi vaihtoehto sitten. Mutta tämä on tämmöinen niin vähän rauhallisempi tämmöinen tapa kehittää, että ollaan vaan keskellä, ei tarvitse paljon mitään tehdä. Ja sitten kun vihollista tulee, niin hakataan ja tapetaan. Eli tällä tavalla minä kehitin siis level 15. Ja, no, ei oikeastaan tästä sen enempää, jatkan matkaa. Anteeksi, jos pilasin teidän farmauksenne, mutta menen tästä ohi. Au, se sattuu. Okei, okay, otan makeklassin päälle. Tai en mä ota sitä, koska mä tuun tarvitsemaan sitä varmaan tuolla sisällä. Kun menee tänne dunkioniin. Eli tää on tosiaankin sitten viimeinen paikka. Oikeastaan tuolla oli viimeiset tehtävät. Tää on tämmönen... Täällä on vielä dunkioni. Täältä voi hommata sitten nää level 15 materiaalit. Anteeksi, tavarat, jotka itse hommasin aikaisemmin. Ennen kuin olin level 15. Täältä voi hommata kaikki nämä. Eli tosiaankin tämä parempi versio tosta Skyladeista ja parempi versio tästä Warstuffista ja parempi versio Warxesta. Ja sitten on Shadowed Mask, tämän näköinen terroristi. Ja no, nämä on aika identtiset, nämä Shadowed Blade ja Shadowed Blood Helm. Sitten on Shadowed Armor, jota mulla ei ole. Mä en hommannut sitä, kun mä ajattelin, että mä en tarvi sitä. Tai oikeastaan se on väärä armori, Shadowed Blood Armor. Mä pidän tota mun Alpha Pirate armoriani. No, en mä näitä viitti kaikkea sitten. Voit itse tulla katsomaan. Tänne ei ole mitään level-vaatimusta ainakin tällä hetkellä. Okei, otetaan sitten tämä ase tästä, jos mulla on tilaa. On näemmä. Kiitos. Ja mulla tällä hetkellä tosiaankin on ne level 15 kumat, mitkä mulla on, niin mulla on Decayed Dragon's Bane, ja sen saa siis droppina tuolta lohikäärmeeltä tuolla dungeonissa, jossa se on siis mahdollista saada, mutta sitä ei välttämättä aina saa. Se on tämä näköinen miakka. Ja sitten Corrupted Brain Slimein, se on tämä mikä mulla päässä tällä hetkellä on, niin se saa siltä limaa hirviöltä tuolta dungeonista mahdollisesti. Ja Warthorn Gloakin saa sitten tältä, siltä, no sen nimi on Dark Warfiendiltä, niin sen saa sieltä, eli se on tämä viitta tässä. Eli tällä hetkellä pelin ainoa level 15 viitta. Sen saa ainoastaan droppina. Eli on vörtti vetää tuota dungeonia, ainakin sen verran, että tätä viitan saa. Jos ei muita sitten hommaakaan, mutta viitta kannattaa hommata. Sitten mulla on kyllä tämäkin, mutta mä käytän tällä hetkellä tätä Brain Slimea. Anteeksi, Corrupted Brain Slimea. Mm. Shadowed Blood Soldier sitten mulla tällä hetkellä on nämä. Ja Shadowed Blood Belt on tämä tässä. Ja Shadowed Blood Gloves sitten on nämä tässä, nämä punaiset. Ja Shadowed Blood Boots nämä punaiset tässä. Ja sitten vedetään vielä tämän päälle. Sitten on hienon näköinen. Okei, mä en tykkää. Unohdetaan se ukkeli ulkonäkö. Tää ei sovittaa aset tähän, mutta ei ole merkitystä. Nyt statsit on tämän näköiset, eli manaa 721, healthia 573, defensea on vähemmän, mutta attackia on taas enemmän. Luulisin, että pärjään näillä kuitenkin. Dodgea 5%, hittiä 5%, krittiä 10%, crit poweria 10%. Eiköhän näillä mennä. Nyt minä vedän tuota dungeonia. No, voisin moikata Divinealaan ja oltiin farmaamassa saman aikaan. Hyvä tyyppi. No, mutta en kuitenkaan nyt moikkaa, etten jää niin sanotusti suustani kiinni. Ei vaan, kyllä mä jatkaisin matkaa, mutta olisi vähän epäkohteliasta lähteä kesken keskustelujen. Eli dungeon ei muuta tällä hetkellä, kun on 69 avaa, että en haluaisi mennä tonne. Mutta menen kuitenkin, jos sieltä vaikka löytyisi jotain. No ei vaan, mulle siellä ei oikeastaan mitään. Ja, yksinkö mä täällä on? Tämä muistuttaa aika paljon Gathmoria. Se ei kyllä oo. Oh my god. Pitäisikö mä antaa tappaa itseni, koska mulla piti olla magia klassi, mulla ei pitänyt tätä olla. No ehkä mä pärjään yksin, katsotaan mitenkään. En pärjää välttämättä tällä klassilla. Ei vaan, kyllä mun saattaa olla mahdollisuus pärjätä tällä klassilla ihan hyvin. Jos mulla mana ei mennä lopu.
Ei vaan kyllä mulla manaa pitäisi riittää, mulla menee sen verran sitä on, että manasta ei pitäisi kiinni olla. Pitäis vaan käyttää näitä kaikkia skillejä, niin... Eiköhän mä tästä selviä. Noin, hyvä. Hyvin autoit. Hyvin sä autoit mua. No seuraavassa huoneessa varmaan tota... Otetaan lootit tosta. Seuraavassa huoneessa varmaan tarvitaankin tätä klassia kyllä sit. Et siellä... siellä... Mä käytän tätä magiaa yleensä vaan bosseilla. Okei. Okay. Mulla nyt on vähän mana vähissä, ymmärrät sä varmaan hei. Mun täytyy saada manaa lisää. Okei, okay, ehkä mä pärjään ilman. Eikö tää näe, mä oon joku. Ei se jotain pahaa. Käydään kaikkiin kimppuun. Paitsi että mä saatan kuolla silti. Ja varmaan kuolenkin. Apua, apua, apua! Otin liian ison palan. Sitten toi tulee tommosella puolella HP:llä tonne ja sit kuolee. Ei vaan, ei se varmaan kuole. Sitten tultiin auttamaan. Jos toi yksi nyt osaa auttaa edes. Apua. En mä sitä ollut hyväkin. Hakataanko tätä? Näin tästä klassista oikeastaan välitä, sillä mä tykkään magiasta enemmän. Jostain syystä silti. Mutta tää on hyödyllisempi tähän farmaukseen. Kiva. Täytyy vääntää vivusta. Noin. Mikäs huone tää oli? Tää on tämä. Nää on ihan helppo tappaa. Tai sitten ei. Tää tuntuu aika hankalilta. Missä oikeesti täällä... Mitä tää piti tehdä? Täällä piti... No joo. Jatketaan matkaa. Tuolla on yksi vipu. Täällä on yksi vipu ja... Meikö sä vääntää sit vivusta? Et tietenkö. Mäkin tuun tappamaan. Mä ei XP:tä kyllä saa. Noin. Ovi on auki äkkiä. Hakataan se. Se oli muuten aika kova vastus tää bossi täällä. Tiki kyllä lämmää ihan mukavasti. Yksin ei oikein pärjää. Mutta jos on level 15 ukkeleita, niin... Kyllä sit... Ei vaan, en mä yksin tälle pärjäs. Tuolla ei pysty juoksemaan magien kanssa karkuun, niin ei se oikein onnistu. En näillä varusteilla pärjäis. Sitten tänne. Lähes sitä hakkaako tätä? Tää on se tärkein. Done, ja sit jatketaan matkaa. Täällä tulee varmaan kohta bossi, mä en mene sinne ensimmäisenä. Mä en varmaan mene ensimmäisenä. Menikö se yksi hetki sinne jo? Mitä sä odotat? Otan magiklassi, siellä varmaan tulee bossi kohta. Aivan oikein. Hyvä, että otin tämän klassi. En odota. Hyvä, käsi kimppuu. Taas siitä vähän. Damagea. Apuva! Don't hit me! Magiassa hyvä puoli, kun sillä pystyy tekemään tällä. Hidastahan tää, mutta kyllä täytyy yllättävän paljon damagea tekee tohon. Sitten vähän hidastetaan sitä välillä taas ja sitten vedetään uudestaan tuolla. Onneksi on manaa. Nytte. Älä tuu tänne! Mana loppuu kohta. Nyt ei mana. Apua! No joo, tapettiin se. Skipataan tämä. Saiko siitä mitään järkevää? No, en mä noita oikeastaan tarvi, mutta otan nyt kuitenkin. Mikä bossi sieltä tulee? Sieltä tulee Dark Warfiend. Oh my god! No helppohan tää. Ei, mitä mä oon sulle tehnyt? Miks mä? Ei. Väärä suunta. Please! Mun tarvii saada manaa takas. No, ei tässä saata muu kuin.
hyökätä sitten täältä etäältä. Noobimaisesti, mutta jotenkin ihan kivasti damageita. Jaa, se kuoli. Oikeastaan mä olisin voinut käyttää varjoja tossa, koska se ei olisi tota, se ei yrittänyt tappaa mua, mutta tota, ei tossa voi vaihtaa klassia oikein kesken tappeluun. Well, this was easy. Totta kai tää oli easy. Vedetään vielä toinen, ja sitten oikeastaan voisi olla siinä, että voisi käydä tulla Halloween-eventissä kuolemassa. Jaa, Solve the Mystery of the Room. Helppo homma. Tolla ei oo mitään. Käsi tänne. Ei hemmetti, mä en muuten tällä klassilla täällä pärjää oikeastaan. Että. Mutta otan nyt kuitenkin se. Olen vähän väärin klassi täällä meinaa. Pitäis olla kyllä ihan joku muu kuin tämä. Mutta onneksi minulla on tuo shieldi. Nyt otetaan tää oikea klassi. Tuolta otinkin ton tavara jo vai? Juu. Onks täältä otettu? Oh. Vähän tuntuu siltä ainakin. Eli noilta patsailta pitää ottaa tässä huoneessa noin jotkut osat. Mä en tiedä, ainakin kädet täytyy ottaa ja sitten täytyy laittaa tuohon patsaaseen, mikä tossa oli äsken. Ja tässä nyt vaan täytyy löytää toi tie ulos. Tässä ei oikeastaan mitään ihmeistä. Kiitos vaan! Sain combat pukin. Kääk. En pääse nopeampaan. Oho ja teen tylsää. Äkkiä, äkkiä. Au. Miten onkin... Mitä ihmettä? Joo, täällä on sitten tota semmonen juttu, että täällä voi ilmeisesti... Tää on se huone, missä voi varmaankin käyttää bugia hyödykseen. Ja mulla on taas ihan väärä klassi. Mä en tiedä. Eikö oikein mulla on, sori. Tosin mulla on kyllä healthi aika vähän. Niin. Et en mä tuu pärjäämään. Eli tosiaankin, mä en tiedä pystyy, onko se korjattu, mutta tässä huoneessa pystyy... Miksi musta tuntuu, että... Onko se pukittanut tän huoneen? Mut kuitenkin noitten passaitten päältä saattaa tota pystyä tota hyppäämään tonne toiselle puolelle. Mä en tiedä korjattiinko se, mutta ehkä korjattiin ehkä. Eli sä kiipeät ton patsaan päälle, mikä tossa on, ja sitten sä tota hyppäät sieltä patsaan päältä ton aidan yli, ton aidan kohdalta suunnilleen, ja sit sä pääset tänne portaaliin ilman tappamatta näitä. Okei, ne ei mennys selvästikään. Ainakaan tää tää yksi ei mennyt siitä. Et jos, mä en mene siitä muuten, mutta jos joku muu menee, niin sitten mäkin menen, koska tota mä en halua, että ne tappaa sen bossi ilman mua. Ja se on huijausta muutenkin. Eipä se oikeastaan varmaan harmita, että tää open beta vaiheen, se pitää sillä ymmärtää pelintekijöidenkin. Aha. Kuole. Eiköhän toi mene tälle. Kaikkia skillejä käyttää vaan, kun manaa riittää. Piece of cake. Helppoa, se on level 15 varusteella. No niin, portti on avautunut ja... Siellä ehkä on bossi. Siellä ei ole, mutta kun, eikö tossa se onkin, se ihmeessä se oli. Noin. Älkää mun kimppuun käy, kun mä en tehnyt mitään. Vielä. Tää teki eniten damagea tää fire, sen takia mä käyn nyt.
Tietysti tässä on tää... tää aikakin. Kestäysaika. Kestäysaika. Siinä se äijä jäi. Mulla on näitä täynnä. Tai nää täynnä stack max. Saisinkohan mä otettu tässä vähän manaa ennen. Tässä on se lohikärmi, jolta saa sen miekan mahdollisesti. No niin, saaks mun manaa takas? Kiitos. Max manat vaan. No ei vaan, kyllä se menee liian kauan aikaa. Toi on ikävä, jos tää menee ohi, tää Lightning Strike, niin se on ikävä homma, koska... Ai ai, tää tekee kyllä sen verran damage, että pakko lähteä karkuun. Damn, se missas vai? Oh well. Toisin sanoen pakoon. Ota siitä vähän hidastusta. Mä oon kiinni, tarkoitus pysyä etäällä. Noin. Ei vaan mitään ihmeellisiä droppeja tietenkään tuu täältä, mutta ei voi tullakaan. Okei, missä se portaali on? Täällähän se onkin. Juu. Eli tämmönen on tämä paikka siis, missä hommataan näitä esineitä, näitä aseita varten tai näitä varusteita varten. Eli täytyy sitten rahaakin ja goldiakin olla sen verran, että sä pystyt tekemään, että ne ei ole loppujen lopuksi mitään halpoja nämä, kun miettii, miten, kuinka kauan tai kuinka pieniä noita rahadroppeja noilta hirveältä saa. Tuommoisia hintoja. Ja sitten tässä voisi näyttää vielä lopuksen Halloween-jutun, eventin. Sen huoneen, mistä sain 13-levelliset varusteet. Eli sinne pääsee tosiaankin sitten päätä Leonista. Se on huomattavasti pahempi huone kuin tämä. Toi on helppo dungeoni verrattuna tähän. Eli se johtuu taas siitä, että tämä nyt on eventti, mutta... Tämä muuten on sitten tämä kypärä, mikä täällä Torreussilla oli. Tämä on semmonen kypärä, minkä tuolta dungeonista saa kanas, missä mä äsken oli. Sen saa siltä bossilta. Mikä sinne tulee, mä en nyt sen nimeä muista. Niin tota... Mä en sen nimeä muista enää. Necrohun vai mikä se nyt olikaan. Niin sen saa siltä kuitenkin. Sillä joku wikin mukaan, niin sillä on 1% spam-mahdollisuus. Eli se tulee sen bossin tilalle sinne Dark Warfiendin tai sitten sen lohikäärmeen tai sen limahirviön tilalle. Mut sen dropin pitäisi olla 100% toi kypärä, mutta se spawn chance on se 1%. Eli tosiaankin tää on sitten se tää huone. Mä en tuu tätä vetämään loppuun, mä tuun tuhlaamaan avaimen. Mahtaako täällä porukkaa edes olla? Näette sitten kuinka hankala tää on. Mulla on muuten ihan väärä klassikin, ei saata. Huff, onneksi ehdin vaihtamaan. Miksi mä sinne menin? Oh my god! Apua. Okei, kyllä täällä tekee näemmä ihan hyvin 15-levelisenä damagea. Mutta jos sä oot yksin, sä et tuu pärjäämään täällä millään. Ellei sitten ota yksi vastaan yksi ja siinä menee ikuisuus, koska täällä on ihan hemmetin monta waveä. Älkää nyt niitä kaikkia tänne kutsuko. Et kyllä täällä pärjää sillä lailla, niin jos niin esimerkiksi toikin on level 13. Niin, mikä tää leveli on? 12. Meidän mahdollisuudet aika pienet. Mut kun ei nää porukat, näemme seisoo täällä vaikka ne tee mitään. Enkä mä pärjää. Jos ne tulis hakkaamaan tähän, niin meillä olisi ehkä pienet mahdollisuudet hakata noin, mut... Eli tää on tämmönen. Tosi haastava. Varsinkin jos ei oo hyvää tiimiä. Level 15 porukkaa kaikki, niin... Tai sitten voisi ottaa vaan suosilla sen makeklassin ja vetää tohon tosta yksi kerralla. No niin, se otti sen, just sen toisen. Hakatkaa sitä. Tämä makeklassi on ihan hyvä, koska tota...
En ymmärrä mitään, mistä ne puhuu. No, mä viitti aika keskustelemaan noiden kanssa. Ei tästä tule mitään kuitenkaan. No. No tää on kyllä tämmönen ihan kamaa huone. Tulin tänne tosiaan kivan käymään sitten. Älä tapaa mua. Hei please, tappakaa se äkkiä. Mä haluan saada dropi. No fuck. Sain mä dropin kuitenkin. Eipä se mitään ihmeellistä kuitenkaan saa. Mut joo, eiköhän tää ollut tässä sitten, että kiitos kun katsoit tätä videon. Tää tulee olemaan tämmönen, tässä tulee kestää ikuisuus. Että kiitos kun katsoitte ja nähdään ehkä sitten seuraavalla videolla, jos seuraavaa. Tai tulee varmasti tästä pelistä vielä seuraava video. Katsotaan nyt mitä päivityksiä tähän tulee. Mutta, no. Ensi kertaan. Moro.